Juoksun mä aloitin joskus 2014 loppuvuonna ja sitä ennen pelasin tosiaan futista ihan ammatikseni, mutta sitten vähän erilaisten vaiheiden kautta niin päädyin sitten sen jättämään taka-alalle ja siirtyin vähän muihin juttuihin. Ja, juoksun pariin päädyin oikeastaan silleen, että olin ihan tuon reissaamassa Aasian suunnilla ja siellä tutustuin sitten muutamaan tämmöiseen ultrajuoksijaan, jotka oli pitkään jo harrastanut Taimaa jossain vuorilla ja innostuin kokeilemaan ja rupesin etsiä erilaisia kisoja, innostuin heti ja ilmoittauduin sitten heti ensimmäiseen kisaan ja siitä se lähti. Mä aloin vegaaniksi 2013, eli noin 9 vuotta sitten. Se lähti vähän siitä, että mulla oli jonkun verran just vatsaoireita ja oli just vähän semmoista väsymystä ja muuta semmoista ja aloin sitten etsimään vähän semmoisen niin kuin henkilökohtaisesta tämmöisestä näkökulmasta, että saisi itselle vähän parempaa oloa ja terveempää elämää, niin sitten sitä kautta lähdin tutkimaan ja aloin sitten pikkuhiljaa syömään enemmän kasvispainotteisesti ja siitä se niin kuin lähti liikkeelle. Siihen aikaan pelasin vielä futista ihan ammatikseni silloin, kun mä aloitin, mutta sitten aika nopeasti sen jälkeen niin, lopetin futiksen ja aloin sitten tekemään muita juttuja. Aika paljon meillekin oli toitotettu ja joka paikassa niin kuin kerrottu sitä, että urheilija tarvii niin kuin eläintuotteita ruokavaliossa ja siitä on paljon hyötyä, että saa paljon proteiinia just lihasta ja kalasta ja kananmunista ja vastaavista. Että totta kai se mietitytti, mutta aika nopeasti sen niin kuin alkoi huomaamaan, että niin kuin olo on ehkä jopa niin kuin energisempi ja alkaa ehkä jopa niin kuin palautua vähän nopeammin treeneistä, että alkoi huomaa semmoisia positiivisia juttuja. Kasvisruokavalio vaikuttanut mun urheilusuoritukseen, mä sanoisin, että niinku pelkästään positiivisella tavalla. Tietysti vaikea sanoa suoraan, että se on niinku pelkästään vaikuttanut, pelkästään se, että siinä voi olla niinku muitakin juttuja, että on ehkä niinku kiinnittänyt ehkä siihen niinku palautumiseen ja muihin asioihin vähän enemmän huomiota, mutta varmasti mä uskon, että sillä, että syö niinku kasvispainotteisesti, niin se on auttanut kyllä mulla siihen, että mä pystyn treenaamaan kovempaa ja useammin. Alkuaikoina, kun mä rupesin muuttaa mun ruokavalioon, niin mä aika paljon rupesin tutkimaan just, että kuinka paljon mä saan ensinnäkin energiaa siitä syömästä ruoasta ja mitä kaikkia ravinteita ja kuinka paljon ravinteita mä tuun saamaan siitä. Ja rupesin sitten vähän sitäkin kautta muokkaamaan sitä ruokavalioa siihen suuntaan, että mä saisin niinku kaikki tarvittavat hyödylliset ravintoaineet sit siitä ruokavaliosta. Myöskin niinku jossain vaiheessa huomasin, että ei välttämättä ihan aina ole saanut niinku riittävästi energiaa, niin sitten oppinut myös sitä kautta siihen, että olen painottanut sit varsinkin, jos on kovempina treenijaksoina, niin kiinnittänyt niihin energiatiheempiin ruokiin vähän enemmän huomioon, että ei pelkällä salaatilla niin urheilija pärjää. Sitten pitää syödä niinku oikeasti semmoisia ruokia, mistä saa sitä energiaa reilusti ja riittävästi kaikkia hiilareita, proteiinia ja rasvaa. Alkuaikoin tuli jo seurattua jonkun verran, että niinku, kuinka paljon sitä sai niinku energiaa ja jonkun verran myös niinku sitä omaa painoa seuraamalla, niin kans huomaa sitä, että niinku, jos paino alkaa tippua pitkässä juoksussa, niin silloin kannattaisi ehkä jonkun verran lisätä sitä energiaa. Tai sitten jos vaan niinku paino koko ajan kasvaa reilusti, niin sitten voisi ehkä vähän koittaa vähän niinku syödä kevyemmin tai vastaavaa. Muutamia semmoisia, mitä mulla aina on ruokavaliossa, niin ainakin smoothie on semmoinen, mitä tulee syötyä melkein joka päivä. Et sinne saa lastattua aika paljon energiatiheitä ruokia, ravinnetiheitä ruokia niin kuin helposti sulavassa muodossa, niin se on ollut itselle semmoinen tosi toimiva tapa, että melkeinpä joka päivä tulee syötyä semmoinen 2 litran iso smoothie, missä on paljon just hedelmiä, kasviksia, pähkinöitä, siemeniä, vähän jotain proteiinijauhetta esimerkiksi tai vastaavaa, niin se on ollut yksi semmoinen, mitä tulee paljon syötyä. Ja sitten yleensä mulla on niin kuin iltaisin tulee ehkä suurin osa energiasta syötyä, ja silloin tulee syötyä just paljon perunoita, riisiä, pastaa, papuja, linssejä, vastaavia ruokia. Mä en ole kyllä kokenut, että mä olisin jäänyt mistään paitsi tässä kasvisruokavaliolla. Et nykyäänkin tässä koko ajan on tullut tosi paljon kaikenlaisia uusia tuotteita ja se on mahdollistanut sen, että pystyy syömään niin kuin melkein mitä vaan ihan ilman, että siinä on mitään niin kuin eläinperäistä. Että kaikki jäätelöitä, mikä on mun yksi suosikki, semmoinen herkku, niin nyt on tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja, niin en ole kyllä mun mielestä jäänyt mistään paitsi. No kyllä sitten just ihan jotain irtokarkkeja tai jotain karkkeja tulee syötyä jonkun verran. Ja
kyllä semmoiset jotkut niin kuin leivonnaiset on myös vähän semmoinen mulla heikko kohta, että niitä tulee syötyä kyllä, jos on, joku on leiponut tai on niin kuin jotain tuoreita leivonnaisia, niin niitä tulee kyllä syötyä. Mä oon ehkä huomannut, että mulla on vähän semmoinen niin kuin kevyempi olo yleisesti ja silleen, että kaikki vatsa, suolisto toimii hyvin säännöllisesti, ei ole mitään semmoisia niin kuin erityisiä oireita, niin on jotenkin semmoinen niin kuin yleisesti tosi terve olo. Mä sanoisin, että kannattaa lähteä vaan kokeilemaan esimerkiksi joku viikko tai kuukausi kerrallaan, että eihän sit nyt, jos kuukausikin vetää ja menee vähän pieleen tai ei niin kuin tuntuu, että ei osaa koostaa sitä ruokavalioa, niin ei sitten kuukaudessa mitään niin kuin isoa damakea voi tapahtua, että sitten niin kuin semmoinen kuukausi on semmoinen ihan hyvä aika, että siinä kerkee jo vähän oppia sitä uudenlaista ruokavalioa ja kerkee saada vähän uudenlaista näkemystä siihen ruokavalioon, niin se on jo, että mä suosittelisin, että lähtee niin kokeilemaan jonkun kuukauden ajan, tekee sen päätöksen, että nyt kuukauden ajan mä syön kasvisruokaa ja siitä se pikkuhiljaa lähtee kehittymään.